Kaihon kulkija. Savu nousi hiljaa, kuin menneet vuodet olisivat päättäneet palata. Polki kulki suon halki ja maa kantoi yhä niin kuin ennenkin. Lapsuuden tuuli kävi kasvoille, mutta sen nimi unohtui jo aikoja sitten. Ei se mitään, sillä kaiho kantaa paremmin kuin kaipaus. Askel toisen jälkeen, ei kiirettä, ei päämäärää, vain tie, joka kuuntelee. Aika ei ole vihollinen, se on hiljainen ystävä, joka jää viereen, kun kaikki muu katoaa. Risti painaa taskussa, rukousnauha soi hiljaa kuin muistuttaen. Rauha ei tule etsimällä, vaan palaamalla. Jossain kaukana laulaa kurki. Sen ääni ei kysy, vaan kertoo, että mitään ei tarvitse unohtaa, mutta kaikkea ei tarvitse kantaa. Ja niin kulkija jatkaa sumun halki kohti valoa, joka ei sokaise, vaan sulkee syliinsä. Siinä hetkessä ei ole mennyttä eikä tulevaa, vain rauha ja tieto siitä, että tie jatkuu.